Oliko vahinko? Jarkko Kivimäki, mitä se eilinen meni? Kiitos, ihan hienosti meni, että vaikea oli. Reitti oli aika huonossa kunnossa. Mites tämän päivän ensimmäinen reitti meni, onko se ollut hyvässä kunnossa? Tosi mahtavaa keväistä oikein, hiekkaakin näkyy. Se oli hieno. Onko tää keli nyt sitten vaikuttanut, rupes vähän lunta tupruttaa, niin onko tää hyvä vaan? No, ehkä vähän parempi mun mielestä silleen, että jos vähän olisi pakkasta, niin kuivaisi edes paikka.